In hokki kalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Dalvi, ja tervetuloa taas Inhokki-kalenteriin 2020 ensimmäisen lukun pariin. Eilen avattiin 20. luukku, jossa asetettiin TV Mix Random, mutta tänään avataan 21. luukku. Tästä hiemasta totokista vedetään 21. luukku. Tämmönen lappu tuli. Ja meidän 21. luukku on mansikka banaani limsa. Okei, otetaan se. No niin, tässä on sitä mansikka banaani limsaa. Ja aloitetaan maistaminen. No niin, korkki on auki ja aloitetaan maistaminen. Okei, tämä mansikka banaani limsa on nyt maistettu. Tälle annan arvosaksi 2/5. Ei ollut niin hyvää ja 2/5 tälle. Mutta ei kat siinä. Mennään sitten huomenna 20. toisen luku parissa. Ja silloin nähdään. Se oli Dalvin tässä näin ja se olisi asti. Huomiseen.